Takana sitten. Viekan! Vuoro! Arvokas! Meni kuulkaa monta härkää! Mitä tämä sai? Ei ollut helppoa! Eikä halpaa!
Onko miekkari lyötä? Mitä vaan muuta? Niin. Sitten asetteella. Asetteella. Moi. Mitä? Harjoittelen. Mitä? Ankka. Hakuankkamies. Kunniattomasti, totta kai. Tui ankkamies. Niin on. Tänään ei olla kunniallisia. Älä syö. Vaan kunniattomia. Aista niitä luus. Ilma, nyt. Ilma, istu vaikka siihen nurmeelle, jos muuta tekee. Tuleeko nälkä jo? Lähetäänkö? Ei kunnia! Nyt ei kuulunut! Ei kunnia! Ei kunnia! Tämä on esitys.
Tää on esitys, tää ei ole totta. Ne esittää noin miehet kaikki. Meillä on kortti! Haetsi, jos te haluatte tapaa! Pieni vasara.
Kiitos.